Moi, tässä on Perttu. Ja mulla on nyt vähän erilaista asiaa kuin Minecraftia. Mulla on tällainen, että mä annan niinku, tää on tällainen giveaway, että voittona on joku 10 euron peli tai joku sellainen Steamista. Että jos sulla ei ole Steam, niin vähän paha sitten tulla tähän. Mut niin, mä ostan sitten voittajalle 10 max, koska mä en ole rikas. Niin 10 euron max jonkun pelin sieltä. Siellä on kaikki pelejä nyt alennuksessa. Niin et ainoa mitä tarvii tehdä on tykätä tästä videosta, subata meidän kanava ja laittaa tää video suosikkeihin. Niin se on sitten ainoa mitä sä tarvit, että sä voit voittaa. Ja sit tää kisa kestää kuukauden, et siinä on ihan hyvin aikaa kutsua kaikki kaverit häviämään ja sellaista. Niin, kuitenkin. Niin. Jos ette osaa subata ja tykätä ja laittaa favoritteihin, niin mä voin sitten tehdä siitä video. Mutta älkää sit luulko, mä en sit kommentoi sitä vittu, kun en mä sellaista jaksa, et turhaa. Mutta, ei tässä paljon muuta. No. 10 euro. 10 setelikuvanakin on, niin se on 10. 10 setelit plus 78, mitä? Katon vaan tätä kuvan nimeä, ei mitään hätää siitä. Mä en tiedä mitä mä tässä selitän. Jos noin toi pois. Mutta kuukausi aikaa, että lähtee tästä ensimmäisestä, niin se on sitten 30. marraskuuta loppuu tää kisa. Et siihen asti on aikaa. Se olisi moro! No ei oikeesti ollut moro,